me ollaan nyt sieltä Turusta sitten, että meitä on vissi lämpätty ihan hyvin täällä. Ja Alina on ihan mukava tyttö. Mä nukun yksi kerta noin sohvalla ja hän tuli noin kyljestä kyhnyttämään mua. Ja hän vähän aikaa, että mitä sä oikein touhut siinä. Ja... Minä vaivaan taikinaa. Tähän väliin pakollinen läskivitsi sitten. Sä halusit ilmeisesti... Sylkeä. Hyvä. Hyvä, tämmönen hykerryttävä energia teille. Mm. Hyvä, 100 euroa tienattu. Se on jo ihan mukava karkkiraha, mutta haluatteko jatkaa seuraavalle minuutille? Joo, tässä on tietty turkulaisuus ja läski käytetty kortit jo, mutta mennään me eteenpäin kuitenkin. Okei. Okay. Joo. Joo. Selvä. Selvä. Teidän toinen minuutti alkaa nyt. Joo, sä halusit imitoida iskää täällä. Joo. Ei se tommoni ollut, ei sanoi mut tehdä. Jos tää oli hämmentävää, niin mikä ne on niin hämmentävää, kun turkulaisena tulla Helsinkiin. Tää näkyy kaiken näköistä omituista. Helsingissähän on kaikkea kylläkin. Me tultiin paitsi parkkipaikkoja, me etittiin parkkipaikkoja ja nähtiin semmonen pitkähiuksinen, pitkäpartainen, vähän... Se kavalainen kaveri, sillä luki paidassa Jeesus tulee ja katsottiin Alinan kanssa se, mikä kaveri tai kännissä takana luki Jeesus menee. Jotkut heittää yläfemmoja, mutta me tehdään pötsiplätsejä. Pötsiplätsi, eli tää oli tää mun osuus. Onneksi olkoon 500 euroa tiedattu. Pötsiplätsi. Saa käyttää. Joo. Mutta ei ole pakko. Tarvii kaksi tämmöä. 500 euroakin aika hieno raha. Sen voi ottaa nyt ja lähteä, mutta toki voitte pitää pienen neuvottelun ja miettiä, että otatteko sen riskin, että menetätte sen, tai sitten voitatte 1000 euroa. Me mennään eteenpäin. Okei. Nyt sitten jännitellään, kuinka kaksikon käy. Kolmas, mahdollisesti 1000 euron arvoinen minuutti alkaa. Nyt. Alina on kans pienenä niin itkenyt kauppojen kassoon, niin kuin monenkin lapset tekee semmoista. Ja mä en ikinä oikein saanut häntä rauhoittumaan. Ja tästä aano mä näin tämmöisen romaniperheen kaupan kassalla. Heidän pikku lapsi, 2-3-vuotias itki lohduttomasti. Ja kukaan heistäkään ei osannut niin lohduttaa sitä. Ja seurasi sivusta, niin se on isompi joukkue niitä romaneita ja... Sitten sieltä takaan tuli vanhempi romaanihenkilö tuuheilla kulmakarvoillaan. Se käveli sen lapsen luo, nosti sen ilmeen tällä näin ja sanoi, että valtuu, mikä sua vituttaa? Se oli 1000 euroa arvoinen kirosana. Onneksi olkoon, tonni on taskussa. Täytyy sanoa, että on pokkaa. Kyllä. Oli vähän sama, kun sä olisit heittänyt sun tyttären niin voltin, 6 volttia. Mikä vitut?